Otto hävytti sitä. Aha, kokeillaan tämmöisellä koiralla, jos se löytyy. No niin. Tää on vilttikoira. Selvä. Tää on naruttiin ja se lähtee viemään tuo paketti. No niin. Hyvä. Täällähän sama olikin tää sähkö. No niin, tää on etevä Tämä koira. menee hyvin. Kiitos. Kyllä. Oikein Nähdään. paljon kiitos. Hyvä. Joo, Soita kiitos. ensi jos tarvii apua. Kiitos. Morjens.